Moro, mä oon Teresa Mallahti ja mä nopsan kommentoida niin sanottua bensakapinaa, tai pikemminkin sanottuna perussuomalaisen nuorison omaa vappusatasta kuntavaaleja 2021 ajatellen. Ja mä sanon heti tähän alkuun, koska, koska ymmärtäminen pyörähti heti aivan uusille kierroksille, kun mä asiasta sosiaalisessa mediassa mainittiin. Minä haluan, että suomalaisten kokonaisveroaste alenee. Minä haluan, että yhä useammalla työssä käyvällä suomalaisella jää enemmän rahaa käteen. Mä haluan, että yrittäjillä jää enemmän rahaa käteen. Mä haluan, että liiketoimintaedellytykset yrityksillä on paremmat. Mä haluan, että kaikkien suomalaisten ostovoima on parempi. Mutta mä en näe, että nimenomaan tämä kansalaisaloite on keinojen ja tavoitteiden suhteen oikeassa linjassa. Mä en usko, että tämä on tehokas, vaan mä, mä uskon, että on paljon paljon tehokkaampiakin tapoja tukea ihmisten ostovoimaa, alentaa ihmisten, ihmisten veroja ja työssä työssäkäyntiin kuin tämä polttoaineveron alentaminen. Tämä itse aloite on totta kai kerännyt hurjan nopsaan kannatusilmoituksia, menee eduskunnan käsittelyyn, siinä ei ole mitään epäselvää, mutta tästä itse sisällöstä muutama pieni huomio. Ensimmäinen huomio on se, että, että, että tässä ei puhuta euromääristä millään tavalla ei sanakaan siitä, mikä absoluuttinen verovaikutus tämän kansalaisaloitteen läpi mennessä äh, kansantaloudelle tai verokertomalle tai millä tahansa olisi. Ja siihen on todennäköisesti ihan hyvä syykin. Mä en niitä motiveja lähde nyt sen enempää arvailemaan, mutta sen enempää tässä aloitteessa kuin hankkeen puuhamiehet kuin naisetkaan, niin ei ole näitä lukuja mulle so far avannut, vaikka mä oon niitä kysynyt. Ja tota, mun mielestä silloin, kun esitetään veron alennuksia, niin olisi hirveän rehellistä kertoa, että kuinka, mitkä ne vaikutukset, absoluuttiset eurovaikutukset on ja mistä semmoinen raha mahdollisesti otetaan. Nimittäin. Valtion talousarvioesitys vuodelle 2021 arvioi, että, että tota, ja dieselin valmistevero kertymä on noin 2,5 miljardia euroa tuolle vuodelle. Siihen kun lisätään päälle liikennepolttoaineesta kerätty arvonlisävero, joka oli vuonna 2019 1,2 miljardia euroa, niin ollaan summassa 3,7 miljardia euroa. Ja siitä kun otetaan puolet pois, niin sehän tarkoittaa karkeasti noin 1,8 miljardia euroa. Silloin kun esitetään näin valtavia leikkauksia verokertomaan, niin mun mielestä on aivan rehellistä myös täsmentää, että mistä niitä julkisia menoja leikataan vastaavalla summalla. Mutta tässä aloitteessa ei ole sanallakaan sanottu, eikä tämän hankkeen puuhamiehet tai naiset myöskään tä tämmöisiä absoluuttisia summia on meille kertonut. Ja tämä tekee mun mielestä tästä samanlaista populismia kuin se Antti Rinteen tota, vappusatainen silloin vuonna 2000. 19, kun, kun tuota SDP lähti voittamaan vaaleja lupaamalla täysin epärealistisia summia eläkeläisten tuota, eläkkeiden tukemiseen. Silloin arvioitiin, että, että vaikutus olisi noin 300 miljoonaa miljardi euroa, mikä olisi, olisi tuota, olisi tuota menollisäys julkisiin menoihin, niin mun mielestä nyt olisi niinku rehellistä, rehellistä kertoa tämän, tämän tuota hankkeen ja tämän, tämän siis kansalaisaloitteen tiimolta myös, että mistä tämmöinen 1,8 miljardia euroa otetaan, koska se on melkein tuplasti sen, mitä niinku pahimmatkin, pahimmatkin tuota arviot vappusatasesta oli. Ja sen takia mä sanon tätä samanlaiseksi vappusataiseksi tätä kansalaisaloitetta mikä Antti Rinteen tuota, vappusatainen tuolo oli. No sitten toinen asia on se, että, että tota, miten keinot ja tavoitteet on linjassa toistensa kanssa. Silloin kun halutaan veron alentamisella tukea tiettyjä asioita, niin silloin tota, verojen alentamisen vaikutuksen täytyy myös kohdistua siihen, mitä halutaan. Tässä aloitteessa puhutaan siis siitä, että miten ää, polttoaineverotuksen alentaminen ää, parantaa ihmisten, tai helpottaa ihmisten työllistämistä, tukee yrityksiä, tukee ihmisten ostovoimaa, helpottaa uusien ajoneuvojen, vähäpäästöisten ajoneuvojen ostamista. Jälleen kerran polttoaineverotuksella on tietenkin tiettyjä vaikutuksia näihin kaikkiin, mutta jos halutaan esimerkiksi edesauttaa ihmisten työllistymistä, parantaa työssäkäynnin kannustimia ja, ja tuota, tukea työllistämisen edellytyksiä tuolla yrityspuolella, niin silloin kannattaa alentaa nimenomaan työnverotusta. Ei, silloin kannata, ei polttoaineverotuksen alentaminen ole silloin paras täsmätoimi, vaan silloin kannattaa alentaa yhteisöveroa, yritysten maksamaa yhteisöveroa, työnantajien maksamia sivukuluja, tuloveroa, työhön kohdistuvaa muuta verokuormaa. Sillä tavalla niin kuin edesautetaan ihmisten työllistymistä, parannetaan yritysten liiketoimintaedellytyksiä, parannetaan työllistämisen edellytyksiä. Jos taas halutaan tukea ostovoimaa, No kyllä polttoaineverotuksen alentaminen tukee ostovoimaa, mutta a aika rajallisesti. Jos me halutaan tukea ihmisten ostovoimaa, niin silloin kannattaa alentaa sellaisia veroja, jotka jotka tuota, koskee kaikkia. Silloin kannattaa esimerkiksi alentaa arvonlisäveroa, joka koskee kaikkia suomalaisia, silloin ehkä kannattaa Kannattaa tukea tuotta, kuntien veroäyrialentamista alentamista tai jotain muuta sellaista veroa, joka, joka tuota, tukee nimenomaan kaikkia. Se kohdistuu paremmin ostovoimaan kaikille, niin kuin tässä puhutaan siis pienituloisista ja, ja kaikkea muuta. Niin silloin täytyy, että se on vasta linjassa, kun, kun kaikki saa siitä jotain, ei pelkästään silloin, kun pelkästään polttoaineveroa alennetaan. No sitten taas, jos halutaan, että ihmiset saa ä, ostaa tai ihmisellä on varaa ostaa parempia ajoneuvoja uusia ajoneuvoja, niin silloin kannattaa alentaa nimenomaan ajoneuvoja autoveroa eikä pensaveroa. Ajoneuvoja, ajon, autoveron ja ajoneuvoveron yhteenlaskettu vero kertomaan pari miljardin luokkaa, eli suunnilleen se, mitä tällä, tällä tota, olisi muutenkin verovaikutusta tällä, tällä, kansalaisaloitteen toteutumisella. Niin, siis, et yritän vaan alleviivata sitä, että jos halutaan kaikkea kivaa kaikille, niin se ei voi tapahtua yhdellä, yhdellä, tota, yhden tota, niin kuin veroluokan alentamisella, vaan silloin mun mielestä täytyy olla täsmällisempiä keinoja. Ja, ja tuota, tämä on mun mielestä niin heikosti tämän tavoitteet ja keinot, tämän kansalaisaloitteen tavoitteet ja keinot on heikosti linjassa keskenään. Ja sen takia tämä esitys on mun mielestä niin heikko. Siis siitä huolimatta, että, että mä kannatan sitä ajatusta, että, että verotusta ja kokonaisveroastetta alennetaan, niin tämä ei, tää ei niin toimi sisäisesti, tämän on mun mielestä. Ja sitten tietenkin yksi asia on se, että miten perussuomalaisten verolinja tässä polttoaineverotuksessa poukkoilee, että ennen vuotta 2015 kun oli eduskuntavaalit, niin silloin perusut kampanjoi sillä, että polttoaineverotus ei saa nousta, eikä polttoaineen hinta saa nousta. No sitten hallituksessa olivat nostamassa pensaveroa, toki silloin muita, muita, veroja laskettiin, mutta silloin he tiedosti, että, että Suomen talous oli viime hallitu, tai silloin viime hallituskauden loppupuolella tosi heikossa kunnossa, ja jotain sopeutustoimia oli julkisen talouden talouteen tehtävänä. Jokainen voi kysyä itseltään, että onko että valtiontalous valtion talous ja julkinen talous tällä hetkellä paremmassa kunnossa, kuin se oli esimerkiksi vuonna 2015. No vastaus on ihan ei. Tämä on siis se, se mitä mä vaan siis halusin sanoa, että, että, niin kuin sanoin, kuntavallisirkus on tullut kaupunkiin, sen mukana tulee erilaisia käärmeöljykauppiaita ja, ja tuota silmänkääntäjiä, ja tuota, tämmöinen mun mielestä niin häikäilemätön populismi, niin ei, mun mielestä se ei kuulu suomalaisen poliittisen kulttuuriin, vaan silloin kun, tai ei ainakaan pitäisi kuulua, vaan silloin kun Äänestäjille kerrotaan, että jotain veroa halutaan alentaa, niin silloin mun mielestä on rehellistä kertoa, että mitkä sen vaiku kansantaloudelliset vaikutukset on, mistä leikataan ja, ja miten se vaikuttaa oikeasti ihmisiin. Tällaiset irralliset heitot, niin nämä on mun mielestä tämmöistä vaalipopulismia, joihin yhdenkään äänestäjä ei tulisi sortua. Aina pitää ajatella sitä kokonaisuutta, miten keinot ja tavoitteet on linjassa toistensa kanssa ja niin edespäin just niin kuin puhuttiin. Mutta mulla ei tässä tällä kertaa tämän enempää. Muistakaa jättää peukut ja, ja kommentit ja muistakaa tilata kanavaa. Kertokaa myös kavereille, nekin. palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.